Syväpainovärin sekoittamisessa ei ole mitään sen kummempaa, mutta että siihen voi lisätä esimerkiksi Easy Wipe-lisäainetta, joka notkistaa värin ja helpottaa värin poistamista laatalta. Kun väri on laitettu, se voi kaksi tai kolme kertaa tällä tavalla paperien päällä hieromalla poistaa ylimääräistä väriä. Sen jälkeen jatketaan tarlataanilla, toiselta nimeltä juustokankaalla, ja sitten loppu tehdään pienillä paperin paloilla. Ja siinä joutuu olemaan huolellinen ja sitä saa tehdä pitkään. Puhdistettu laatta prässipedille ja sitten kuivataan paperi, jossa ei saa olla lätäköitä ja kiiltoa. Se saa olla aika märkä siltikin, että väri tarttuu hyvin. Tässä se tehdään tämä kuivaus kahteen kertaan makulatuuripapereilla. Vastakkaisista kulmista nostaen laitetaan kuivattu paperi laatan päälle ja suojapaperi vielä. Sitten viltit ja voidaan pyörittää prässiä. Tässä tapauksessa on hieno vaihteella varustettu prässi. Sitä on helppo pyöritellä. Ensimmäinen vedos on yleensä vähän epätasainen, niin kuin tässäkin tapauksessa on.